Miten hoidetaan nenän limakalvoilla olevaa herpestä? Niin, sehän on semmoinen kiusallinen juttu, kun tulee stressiä tai on flunssa tulossa ja jollakin rupeaa suupieltä kutittamaan ja nää reunaa. Siitä voi tulla aika ruman näköinen kosmeettisesti. Herpestä. Männöhän se itsestäänkin ohite. Mutta silloin, kun on se kutinavaihe, niin silloin niitähän saa apteekista mun käsittääkseni. Joo, käsikauppalääkkeenä on sellaista voidetta monta kertaa päivässä. Se saattaa vähän niin kuin, että parhaassa tapauksessa, ettei tulisi ollenkaan, kun kerkii ajossa laittaa. Tai sitten, jos oikein hankala ja uusi monasti, voihan olla alapiässäkin nimittäin. Se on aika kiusallista. Niin tablettiakin on olemassa. Asukloveritabletteja, 5 kertaa päivässä, 5 päivän kuuri. Saattaapi olla tämmöinen. Joillekin saattaa etelässä tulla auringon valosta, että sitten kannattaa panna suojavoidetta ja viihtyä enemmän sillä terassin puolella, niin kuin takalla heikko.